Mobil ykkönen. Keskity olennaiseen. Mazda. Aivan kaikkia häiriötekijöitä emme mekään pysty kuvistasi poistamaan, mutta valotusvirheet kyllä. Maailman parhaat kuvat tehdään nyt Suomessa. Eirikuva Premium. Tee olosi mukavaksi. Mazda-liikkeessä. Hay momentos que te debes, placeres que debes disfrutar. Volver a lo simple, a la esencia de la vida, a disfrutar. Con tan solo la frescura del aire, la pureza del agua, te lo debes a ti. Eläköön Aqua. Hieman yli 100 vuotta sitten Adam Opel saattoi vain unelmoida autosta, jossa yhdistyy täydellisesti tyylikkyys, suorituskyky, kestävyys ja mukavuus. Tervetuloa tutustumaan Opel 100-vuotisjuhlamallistoon. Opelilla unelmat toteutuvat. Train, boys. Uusi Toyota Corolla. Sen laadusta nautit. Kaikilla aisteilla. Nyt ilmastointilaite ja CD-soitin kuudella kaiuttimella asennettuna. Vain 4900. Tervetuloa palvelevaan Toyota-liikkeeseen. Loppuiko hööki koneesta? Hanki Siemens formulaluokan PC eikä vauhti hyydy. Siemens Expert 8622. Intel Pentium 3 suorittimella. Siemens tietokoneet.